Hei, mä oon Marko Susimetsä ja mä tuun tässä lyhyessä videoluennossa esittelemään teille ihmiskäsityksiä. Ihmiskäsitykset on näissä kasvatustieteen opinnoissa tämmöinen ensimmäinen teoreettinen sisältö, johon me perehdytään, ja ne ohjaa meidät myöhemmin näissä opinnoissa tuonne oppimiskäsityksiin ja oppimisteorioihin, ja sitten myöhemmin tuolla pedagogisissa opinnoissa vielä tuohon noihin opetusmenetelmiin ja pedagogisiin malleihin. Eli ihmiskäsitykset on siellä pohjalla, kun me lähdetään pohtimaan noita myöhempiä pedagogisia osaamisia ja ajattelutapoja. Ja ihmiskäsitys käsitteenä on vanha, sitä on pohdittu niin kauan kuin ihmisiä on ollut olemassa. Me ollaan mietitty sitä, mitä me ollaan, mikä tekee meistä ihmisen verrattuna esimerkiksi johonkin muihin eläinlajiin. Ja tähän ei ole koskaan kukaan pystynyt vastaamaan mitenkään tyhjentävästi, mutta ajatuksia on esitelty monenlaisia. Ja keskeinen tärkeä asiahan tässä on se, että kun me yritetään vaikuttaa muihin ihmisiin, tai me johdetaan muita ihmisiä, ohjataan muita ihmisiä, opetetaan heitä, niin meidän täytyy olla tietoisia sekä sitä meidän omasta ajatuksesta siitä, mitä on ihmisyys, että myös siitä, mikä jonkun muun ajatus siitä saattaa olla. Eli me pystytään sillä tavalla vuorovaikuttamaan paremmin toisten ihmisten kanssa, kun me ymmärretään sitä erilaisuutta näissäkin asioissa. Meillä jokaisella on ihmiskäsitys. Me tiedostaan se enemmän tai vähemmän. Me ollaan ehkä mietitty sitä enemmänkin tuossa elämämme varrella, tai sitten se on täysin tiedostamaton. Me ei ole koskaan oikein jääty pohtimaan, että mikä ihminen on. Se on joka tapauksessa muodostunut meidän omien kokemusten ja meidän kulttuurin perusteella. Eli kaikki meidän kokemukset meidän elämän varrella on muokannut jollakin tavalla sitä, että miten me ajatellaan, että millainen me ihmisenä ollaan ja miten me toimitaan. Ja meidän kulttuurilla on tietysti siinä oma sana sanottavanaan, koska me omaksutaan meidän kulttuuria meidän ystäviltä, vanhemmilta ja mediasta ja kirjallisuudesta ja niin edelleen. Ja jos meidän oma henkilökohtainen ihmiskäsitys on kovin syvään juurtunut, niin saattaa vaikeuttaa toisenlaisten ihmisten ymmärtämistä. Opettajan ihmiskäsitys vaikuttaa aika pitkälle siihen, minkälaisia pedagogisia ratkaisuja he tekevät, minkälaisia opetusmenetelmiä he käyttää. Se vaikuttaa siihen, miten he suhtautuu vuorovaikutukseen opiskelijoiden kanssa ja miten he käy vuorovaikutusta opiskelijoiden kanssa. Samoin se voi vaikuttaa siihen, miten sinnikkäitä opettajat on siinä sitten, kun opiskelijalla tai oppilaalla tulee ongelmia siinä oppimisessa. Eli kuinka pitkälle opettaja sitten käyttää panoksia sen ongelman ratkaisemiseksi. Kun sanoin, että nämä on tiedostamattomia, niin opettajallakin se ihmiskäsitys saattaa olla aika pitkälle tiedostamatonta tai vain osittain tiedostettua. Ja tämmöisiä yksinkertaisia kysymyksiä, mitä voi miettiä, kun omaa itseään miettii opettajaa, niin voi miettiä, että ketä me opetetaan. Opetetaanko me vaistojen varassa toimivia ja palkkiohakuisia nisäkkäitä, joka on vähän niin kuin tuon behavioristisen oppimiskäsityksen taustalla oleva tämmöinen ajatus ihmisestä, eli palkkiorangaistusmenetelmällä toimivia ihmisiä, että kun sä annat sille oppilaalle tai opiskelijalle palkkion, niin hän haluaa jatkaa sitä hyvää toimintaansa ja toistaa sitä uudelleen, kun taas jos hän rankaisit häntä, niin se opiskelijan se puoli siitä toiminnasta vähenee. Eli palkkioiden kautta vietäisiin opiskelijaa tai oppilasta kohti sitä oikeaa toimintatapaa. Sama idea kuin esimerkiksi koiralle ennen vanhaan opetettiin juuri tämmöisillä palkkioilla, ja nykyäänkin on palkkio, mutta palkkio käy vielä käytössä, mutta se rangaistuspuoli ei enää ole käytössä nykyään eläintenkään koulutuksessa. Vai opetetaanko me loogis-rationaalisia robotteja, eli olentoja, jotka vain kuuntelee kuuliaisesti, ottaa tietoa sisään, analysoi sen, rakentaa itselleen esimerkiksi tavoitteita ja pyrkii kohti ne tavoitteita sinnikkäästi. Vai opetetaanko me ajattelevia, tuntevia yksilöitä, joilla eri päivinä saattaa olla erilainen kyky keskittyä siihen opetukseen, siihen oppimistilanteeseen. Heillä saattaa olla tunnemyrskyjä, jotka estää sitä keskittymistä, ja tunnemaailma, joka vie ajatukset muualle kuin siihen oppimiseen. Vai opetaanko me yhteys- ja kulttuurijäseniä, eli nähdäänkö me ehkä, että me ei opetetakaan yksilöitä, vaan me opetetaan sitä koko ryhmää. Me opetetaan sitä ryhmää, opiskelijoita, osaksi meidän alan kulttuuria,
me opetetaan heitä osaksi suomalaista kulttuuria tai jotain muuta. Ja samoin, että siirretäänkö me omaa osaamista niille meidän oppijoille vai tuetaanko me heitä, kun he rakentaa sitä osaamistaan ja etsii omaa tietä elämässä. Ja onko oppijoiden aiemmalla osaamisella tiedolla positiivinen arvo vai onko ne häiriötekijöitä? Nähdäänkö me, että okei, nyt meidän pitää pois opettaa niiltä nämä jutut, vai nähdäänkö me, että okei, ne on positiivinen arvo, eli me lähdetäänkin katsomaan, että okei, mitä te tähän mennessä ajattelet tästä asiasta, ja mitäs jos mä sanoisinkin teille, että tämä asia on näin, pohditaanpa yhdessä, mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Eli antaako se mahdollisesti vääräkin aiempi tieto tai toimintatapa jonkinlaisen pohjan, minkä päälle voi rakentaa reflektiivisesti, eli pohtimalla, ajattelemalla sitä uutta ymmärrystä. Samoin, että voidaanko me jättää huomiotta se luokkahuoneen ulkopuolinen maailma, vai täytyykö meidän muistaa myös, että se ympäristö, missä me opitaan, se kulttuuri, missä me toimitaan, tai ne kulttuurit, mitä siinä ryhmässä on mukana, ja kunkin oppijan henkilökohtainen tilanne. Voidaanko me keskittyä pelkästään siinä oppimistilanteeseen, tapahtuu se sitten luokassa tai työsalissa tai kentällä ulkona, niin vai täytyykö meidän miettiä sitä kokonaisuutta ja jokaista yksilöä kokonaisuutena? Ihmiskäsitykset, kun nyt lähestytään vähän enemmän ja enemmän kohti näitä ihmiskäsityksiä, niin voidaan jakaa erilaisiin tyyppeihin tai pääluokkiin. Näitä on tuossakin 2 mainittuna Rauhalalta ja Kannistolta. Erilaisia tapoja miettiä, miten ihmiskäsityksiä voi ryhmitellä erilaisiin luokituksiin. En mene näihin nyt syvemmin, voitte perehtyä niihin itsenäisesti enemmän, mutta nostan esiin tämän opettajuuden kannalta ehkä itseni mielestä tärkeän jaottelun, eli tämmöiset predeterministiset ihmiskäsitykset, deterministiset ihmiskäsitykset ja ei-deterministiset ihmiskäsitykset. Ja niistä lisää tässä seuraavilla sivuilla, koska noi termit ei välttämättä yksistään sano mitään. Mutta predeterministinen käytännössä tarkoittaa sitä, että ihminen olisi jollain tavalla ennalta määrätty. Esimerkiksi me uskotaan kohtaloon, että okei, meillä jokaisella on kohtalo ja se vie meidät tiettyyn maaliin, tiettyjen kokemusten kautta elämässä ja me ei voida siihen itse vaikuttaa. Me voidaan uskoa, että se kohtalo tulee esimerkiksi Jumalalta. Jumala on jollakin tavalla tai joku Jumalolento on jollain tavalla määrittänyt meidän itse kunkin elämän polun ja me vain kuljetaan sitä pitkin. Tai sitten voidaan uskoa siihen, että meidän biologinen tai geneettinen perimä määrittää meidän mahdollisuudet ja meidän tulevaisuuden. Eli nähdään se geneettisen perimän vaikutus niin vahvana, että siinä ei oikeastaan mikään muu pysty hirveästi vaikuttamaan. Tällöin voidaan jäädä miettimään sitä, että mikä on opetuksen rooli. Onko se täysin tuloksetonta, onko se täysin turhaa, vai onko meillä jonkinlainen mahdollisuus kuitenkin tavoittaa ne opiskelijat myös tämmöisessä tilanteessa. Voidaanko me ajatella, että okei, me ollaan yksi askel siinä matkalla, mikä näiden yksilöiden täytyy käyttää, että he pystyvät toteuttamaan sen geneettisen perimänsä tai kohtalonsa jollain tavalla. Tämä on ajattelutapa, mikä saattaa tuntua vähän hassulta, mutta se on kumminkin myös ihan olemassa olevaa. Eli meillä on ihan tämmöisiä lausahduksia, mikä on varmasti jollain tavalla tullut teillekin joskus vastaan. Eli ei kannata opettaa enää tuota, se ei tuosta enää keskity noihin, joilla on vielä mahdollisuus oppia lisää, toi on saavuttanut jo huippunsa. Tai sitten jonkun kyläkoulun opettaja saattaa miettiä, että okei, mä opetin tuon oppilaan vanhempiakin, tämä on varmasti ihan samanlainen, ei se ole sen kummempi tämäkään, eli en odota tältä sen enempää kuin niiltä vanhemmiltakaan. Tai mä tiedän, että nuo vanhemmat on tosi hyvin menestyneitä, tämäkin on varmasti tosi huippuoppilas, annetaanpa sille heti hyviä arvosanoja. Eli tämmöinen aika mielenkiintoinen ajatus siitä, että me oltaisiin jotenkin ennalta määrätty se, mitä meistä tulee. Nämä deterministiset ihmiskäsitykset taas on semmoisia ihmiskäsityksiä, missä nähdään, että ympäristö määrittää sen, miksi me tullaan. Siis ei se geneettinen perimä tai mikään kohtalo, vaan se ympäristö, mihin me synnytään ja missä me kasvetaan. Tämmöinen on esimerkiksi se behavioristinen ehdollistuminen, mistä tuossa aiemmin mainitsin. Eli kun me saadaan positiivisia kokemuksia, niin me halutaan jatkaa semmoisten aktiviteettien tekemistä, mistä me saadaan sitä positiivista kokemusta.
Eli meille tulee semmoinen motivaatio siihen, mistä me saadaan mielihyvää. Vastaavasti, jos me saadaan tuloksena on mieli pahaa, niin me ei haluta tehdä semmoista toimintoa enää. Freudilaisuus. Freudilaisuus syntyi aikakautena, kun naisten asema yhteiskunnassa oli erittäin heikko. Naisten piti peittää kaikki seksuaalisuus. Heidän piti olla hyvinkin, sanotaanko, nukkemaisia olentoja, joilla ei ollut omia tämmöisiä haluja. Ja se tietenkin luonnollisestikin aiheutti erilaisia psykologisia ongelmia naisille, jotka sitten meni Freudin terapiaan, ja Freud alkoi tosiaan näkemään sen, kuinka se ympäristö, se repressiivinen, alistava ympäristö aiheutti ne ongelmat. Ja se oli rakentanut ne ihmiset semmoisiksi kuin he oli. Ja sosiaalinen determinismi, jossa nähdään, että kaikki meidän ympäristön vaikutteet, mitä meillä on ympärillämme, ystävät, vanhemmat, harrastuspiirit, leffat, kirjat, uutiset ja niin edelleen, kaikki ne, mitä me koetaan elämän varrella, muovaa meidät semmoisiksi kuin mikä meistä tulee. Tässä opettajan rooli on tietenkin yksi tämmöinen ympäristötekijä, ja me voidaan jäädä miettimään sitten sitä, että kuinka vahva tekijä me pystytään olemaan opettajana. Pystytäänkö me jollain tavalla ylittämään se merkitys, kuin mikä on ollut elokuvilla, harrastuksilla, uutisilla, somella tai tämmöisillä, vai jäädäänkö me niiden varjoon jollain tavalla sen nuoren elämässä tai aikuisen elämässä. Sitten on ei-deterministiset ihmiskäsitykset, eli ihmiskäsitykset, jossa on jollain tavalla nähdään ihmisellä olevan vapaa tahto, kyky määrittää itse se oma polku ja vaikuttaa omaan tulevaisuuteensa. Näitä on useampia erilaisia. Näistä tulette lukemaan vähän lisää näissä opinnoissa. Mutta ajatuksena on se, että yksilö voi näiden ihmiskäsityksien perusteella tai ajattelumallin mukaan rikkoa ne rajoitukset, mitä heille on saattaa tulla sitä ympäristöstä tai perimästä. Näissä ei kielletä sitä, etteikö ympäristöllä ole vaikutusta ja etteikö perimällä voi olla vaikutusta, mutta ajatuksena on se, että ihmisellä on vapaa tahto, millä hän pystyy rikkomaan ne rajat, rakentamaan itse itseään ja löytämään jotain omaa polkua elämässä oman tahtonsa varassa. Mutta ajatuksena näissä useimmissa on juuri se, että ihmisen täytyy sitten olla tietoinen niistä rajoista. Hänen täytyy ymmärtää omaa kulttuuriaan, miten se kulttuuri on vaikuttanut hänen omaan ajattelutapaansa ja miten muissa kulttuureissa ehkä ajatellaan tai nähdään asiat, ja sillä tavalla sitten rikkoa sitä oman kulttuurinsa antamia rajoja sille itseydelle. Tai ne omaan toimintaan vaikuttavat arvot ja asenteet, ja ne arvot ja asenteet, johon meidän kulttuuri perustuu tai meidän oma ajattelumme perustuu. Kun me ymmärretään ne, miten ne vaikuttaa meidän toimintaan, niin me voidaan ehkä rikkoakin niitä rajoja, niitä arvoja ja asenteita, mitkä ehkä vanhemmat tai joku muu ympäristö meille on opettanut. Ja tiedon ja ymmärryksen kerääminen myöskin. Eli tietoa ja ymmärrystä tarvitaan, että voi rakentaa, tehdä niitä valintoja elämässä. Ja kun me nähdään tämä opettajan ihmiskäsitys tärkeänä tekijänä, niin se johtuu siitä, että tuossa kuviossakin tuossa vasemmalla pystysuoraan lukee Conception of Man, Worldviews. Se voisi olla itse asiassa Conceptions of Humanity, nykyään ehkä useammin käytetty, missä nähdään, että se ihmiskäsitys on taustalla, kun me mietitään oppimisteorioita, kun me mietitään pedagogisia malleja, kun me mietitään opetusmenetelmiä tai oppimisympäristöjä, ja se on taustalla, kun me mietitään opiskelijan arviointia kokonaisuudessaan. Eli se, mitä me arvioidaan, riippuu hyvin pitkälle siitä, mikä meidän ihmiskäsitys on. Ja kun meidän ihmiskäsitys vaikuttaa kaikkiin meidän tekemiin valintoihin siinä opetustilanteessa tai siinä meidän opetusprosessissa, niin sen merkitys on siinä myös aika iso. Eli meidän on syytä pohtia sitä meidän omaa ihmiskäsitystä. Siellä voi esimerkiksi miettiä kysymyksinä myös näitä, että nähdäänkö me oppiminen tiedon omaksumisena vai rakentamisena. Nähdäänkö me oppiminen yksilöllisenä prosessina vai yhteisöllisenä prosessina. Nähdäänkö me se tuloksena vai prosessina. Ja onko se ulkoohjattua vai itseohjautuvaa.
Eli erilaisia tapoja miettiä sitä, mitä oppiminen on näiden ihmiskäsitysten valossa. Näiden jälkeen, kun ihmiskäsityksiä on tässä opintojaksossa perehdytty, niin myöhemmässä opintojaksossa käydään läpi sitten noita oppimiskäsityksiä ja oppimisteorioita, ja sitten myöhemmin vielä pedagogisissa opinnoissa noita pedagogisia malleja kautta opetusmenetelmiä. Eli nämä ihmiskäsitykset toisiaan toimii siellä taustalla ajattelussa. Teillä on materiaaleissa Moodlessa artikkeleita liittyen näihin ihmiskäsityksiin, ja tämän videon myötä toivotan teille hyvää matkaa niidenkin parissa. Kiitokset.